Täältä löytyy kanootti. Ei muuta kuin siitä kiinni. Tuonne nuo. No niin, tästä alkaa kolmas ja viimeinen osa sarjassa Oulankajoki Latvavesiltä rajavyöhykkeelle asti. Tässä on tämä kiertoreitti Pikkukönkää ohi noin puolessa välissä. Jatketaanhan jakso. Jos pitkästi. Teköhän vähän tsekata mistä. Tuosta menis. Tuosta on hyvä. Huhhuh. Takaisin vesille. Mutta jotta tämä nyt ei olisi niin helppoa, niin eihän me vielä olla Oulankajoella kuitenkaan. Nyppäsen mä vielä tuosta tuon kankaan yli, niin sen jälkeen. Joo, tuosta sitä vielä pyyhkästään yli. Tuolta sitä tultiin. Siellä se on. Melkoinen tyhmä. Löytäisikö tästä kastelemaan? Tai en tiedä voiko niitä enää paljon enempää kastella. Tuolla suossa uida. Ja nyt menis enempää vettä. Sitä ehkä jonkun verran tullut pois tonne. No niin. Nyt sitä ollaan Oulankajoella.
Nyt äkkiä jonnekin leiriin. Kolmisen tuntia katon kellosta. Tai 3,5 tuntia meni tuo teotarointiin. Mutta se on tehtävä mikä on tehtävä. Tuolta tulee Saviinajoki, laskee tähän Savilampeen. Olisikohan se tuo seuraava joki sitten kanootilla, kunhan on vettä. Backcraftilla joskus laskenut tuon. Siinä on mukavia koskia kanssa, semmoista ykkösluokan semmosia pitkiä koskia. Taitaa siinä olla kakkonenkin muutama. Saviinaköngäs oli ainakin kakkonen. Vaihdetaanpa työkalu. Ei niin haittaa kun hakkaa kiviä tällä. Aikamoinen virtaus oli tossa. Keinuttaa pitkään tällä suvannossa. Ja siinäkin aikamoinen luomus. Tässä on yöpaikka. Komian näköinen laa. Katse olla tämä sunnuntai-iltakin valaamis. Loppu akku tosta kamerasta tuolla kanto-ossuella, niin ei saanut mitään filmattua. Sitten tähän tultiin, niin sen verran oli jo nälkä ja kuivu ja kaikki, että laitoin kaikki valmiiksi ennen kuin sitten mitään. Niin. Nyt on veritaankin kamerassa sen verran, että voi vähän jotakin lätistä. Tultiin Savilammelta jokunen kilometri vielä sitten. Tuossa on joku
600-700 metriä niin taivalköngas tulee jo tuossa, että sen verran jo edettiin tänään tätä Savilammesta eteenpäin. Ja aikamoinen touhu oli kyllä se kantaminen sitä retkeilyreittiä jonkun matkaa ensin kannoin niinkö raskaimmat kamaat ja sitten vähän kevyemmät ja sitten viimeisenä kanootin sitä retkeilyreittiä ja siitä sitten lähdin semmoista suota sitten menemään. Ajattelin, että se on helpompi kuin kantaa sitä retkeilyreittiä, mikä nousee ja laskee ja siinä on aikamoisia kallioportaita ja muuta, niin arvelin, että se on helpompi. Oli vähän märempi se suo mitä oletin, niin kengät liikkuu märkänä ja melkein polveen asti housut märät. Olihan siellä sitä korkeuseroa, vaikka tietysti nyt kartasta oli ne kahtonut. Ei sitä jotenkin osaa siitä kartasta niin kahtoa, että mikä se on. Mutta nyt ollaan täällä ja tässä ollaan yötä tässä laavulla tosiaan, niin en alkanut telttaa laittaa. Mä oon täällä jo kaikki valmiin, että muuten kun hampaat käpi pesemässä, niin alkaa olla tämä ilta valmista. Huomenna koitetaan sitten tosissaan hiastaa tuota tahtia. Tästä on se 10 kilometriä siihen Oulangan luontokeskukselle ja siitä on sitten vielä se 25 siihen Jäkälämutkaan ja olisikohan siitä muutama kilometri sitten sinne rajalle vielä, niin pitää se yksi yö ainakin vielä tuolla välillä jossakin tuhurata, niin että ainakin nyt tiistain puolelle. Ja on siinä se vaihtoehto sitten, että nousee Kitkajokia siihen ensimmäiselle laavulle tai johonkin siihen. Että pitää nyt katsella, kun pääsee tuonne kentille, niin vähän sääennustuksia, kun se aikaisemmin silloin lupasi, että keskiviikkona tulisi vettä, niin jos se nyt tosiaan huomenna vielä näyttää sitten sitä tai silloin tiistaina, niin eipä sinne tietenkään sitten ole järkeä jäädä, että sama soitella sitten tiistai-illalle kyyti tuohon rajalle sitten. Eikä se aletaan hampaanpessuun ihan nukkumaan. Se meni kellon kierto nukkuessa. Pikkus oli kurkku kipiä aamulla. Viiliä yö oli. Hyvin sai kyllä nukuttua muuten. Makkuupussia hieroa yöllä, että pysyy lämpö sisään. Kahvit on tuossa tekeytymässä, niin syökästään tuo aamupala.
Lähdetään kahtelemaan tuonne taivalkönkälle, kuinka se vesi huilaa. Kanaatti kuitenkin kannetaan ohi. Tai väjetään. Se on tuttua eiliseltä. Nykästäänpä vielä puut seuraavaan. Pitäisköhän tuota vähän pesastakkaa. Eilisen ryönäämisen jäljiltä on kyllä melko tarkka. Niimet paskat. Niimet paskat pois. No niin, jatketaan matkaa. Ja oli nätti ja rauhallinen yöpaikka tuo kyllä. Jotakin vanhaa niittyä. Latoakin vielä muistamassa niistä ajoista. Ja toisella puolellakaan. Kauanpa meillä ei tosiaan tässä tarvikaan meloskella, kun tullaan tuohon taivalkönkälle, niin päästään taas siinä rantautumaan. Alkaa itse asiassa kohina jo kuuluu. Komea paikka. Ei toi ihan kanootilla menis. Saaren keskeltä menee tuommoinen
kapia. Huoma kans, tuolla olisi vielä yksi. Tuo vasen, mikä näkyy se riippusilta aikaisemmin tuossa, mutta ei me sinne nyt lähde. Pikkusen pitää 20 metriä kantaa kamoja ja sitten jatkuu tuo tie. Kyllä huilaa keviästi. Pikkusen kevyemmin kuin eilen siellä Savilammen kierroksella. Aikamoinen kuohu sieltä tulee tuolta luonnesta jatkaa. Tämä on se 3. uoma, mitä nyt ei käyty tuolta ylhäältä katsomassa. Tuolta tultiin. Tuonne lähetään. Onkohan lie koko reissun viimeinen koski? Se taitaa olla. Mikä vittu? Ahota joku mäkäräisparvi. Tuossa virta. Ei voi hengittää. Mitä liikaa? Ei oo oikein vissiin mäkäräisiä. Mutta on paljon. Mikähän tuo onkin tuo ötökkä, mikä lentää noissa virtojen päällä, kun tuossakin oli tuommoinen nivaa, niin tuntuu, että pitää silmät laittaa kiinni, kun ne lentää tuonne aurinkolasien ja silmien väliin. Oksasin vettää tämän tuupihuivin tuohon suun, että pystyy hengittämään, kun korviin menee hiukset täynnä. Tuossakin tommonen ihan pieni niva, niin ihan mustana on tuossa päällä. Ne on vähän mäkäräisen näköinen, pikkusen ehkä pitempi.
ensimmäinen tommonen sortuva seinä. Niitä onkin tuolla alaosalla sitten paljon ja pitkiä hienoja. On niin nättejä nuo jyrkät seinät, että voikohan noita liikaa kuvata. Tuommoisen yli ei huvittais kanoottia kyllä lähtiä vetämään. Jaha. Pikkupoika mielessäni sanoo, että pitäis mennä tuolta alta. Leiposti ei tarvinnut edes kumara. No niin, Liikasen vaaran tie. Silta. Tästä vejetään kärryillä sitten. Kierretään tuolta vasemman kautta Mataraniemeen. Kai pääsis toki silläkin lailla, että meillä olisi vähän matkaa vielä eteenpäin ja oikealle sitten rantautus. Tuossa on menee tuo elämänlanka. Tuo sulkunaru, niin se taitaa olla jollakin tavalla vähän kiellettyä sitten. Melovat tuonne. Rantaudutaan tästä ja mennään kärryin. Kahtomassa sitä jäätä. No niin, yhdistelmärenkaiden päällä. Lähdetään kävelemään. Se on muuten kevyttä hommaa tämäkään. Vissiin 300 metriä tullut. Hiki on niin, että piti riisua vähemmäksi vaatetta. Tuonnista mennään tonne Mataraniemeen. Tuon. Tuolta ihan just näkyy
kiutakönkään tuota loppuliukua. Tällä kertaa me ei tuonne sen kummemmin taijata lähteä. Kannattaa käydä, hieno paikka. Joo, lounastauko ja sitten jatketaan. Siinä on Kitkajoen viimeinen köngäs. Sen jälkeen onkin tasaasta. Muutama niva on tuolla. Ehkä juuri kanootilla olisi mentävissä tuosta noin ja tuosta noin. Mutta enpä lähde kokeilemaan. Joo, syöpä lounasta täällä, missä eräs kuuluisa eräelokuvien tekijä on väitetysti yöpynyt. Vähän huonosti pyörii tuommoinen kantikas. No ei tästä onneksi kuin 50 metriä. No niin, viimeiselle etapille. Enää ei tarvi kantaa muuta sitten kuin peräkärryä. Viimeiset kilometrit. Kun se vajaa 30. Tämänhän vetäisi tästä vaikka yhtä soittoa, mutta eihän sitä malta. On kyllä missä ei näy pilviä, niin voi olla, että tänään ei kyllä malta kovinkaan paljon leireille, että taitaa olla vasta siellä Sirkkapurolla sitten, mihin jäähän tuota. Sitten nukkumaan joksikin aikaa. Tuossa luontokeskuksella näin 2 tyyppiä, jotka oli karhun kierroksella, niin meinasivat, että huomiselle sajeetta luvannut. Niin nyt kun on tämmönen keli, että ilvetön taivas, niin pitää melkein nyt tästä ottaa kaikki irti. Nautiskella tästä kelistä.
Tämä on tämä alaosa melonta mulle niin 8. kerta, 9. kerta. Tämä on tuttu väli. Täällä on hienoja semmosia sortuvia rinteitä. Joki koko ajan syöpi sitä hiekkapenkkaa siitä. Niin siitä kun mennään, niin todennäköisesti sieltä koko ajan pyörii pikkusen kiviä alas. On vielä niin ylhäällä vesi, että nautitaan maisemista. Tässä on kesäväillä niin matalaa, että tuo jääpi yleensä kiinni tosta, jos tulee tosta keskeltä tai oikeasta lajista. Semmonen yleissääntö. Kannattaa kierrellä noita ulkolaitoja, niin siellä on lähes poikkeuksetta niin eniten vettä. Ainakin tällä joella.
Se oli semmonen paikka kuin Putanköngäs. Sitten jatketaan. Tuo on kyllä hieno paikka tuo Putanköngäs. Ja pääsee helposti tästä joelta. Pikkupatikka matka ja onkin jo perillä. Nyt oli vielä ihan mukavasti vettä, niin kunnolla kohisee ja virtaan. Joskus käytiin, kun oli kuivaa, niin semmonen pikkunen liru vain. Nythän tuossa oli ihan kunnolla vettä ja virtausta. Tässä Nurmisaareniemessä pysähdyin ansakämppää tuossa vastapuolella, mutta ei me sinne. Mahtaa olla vaeltajia melko paljon, tuolla on ainakin yksi teltta. Ja sieltä äänejä kuuluu. Pikkusen on sääskiä. Joo, ehkä me jatketaan matkaa. Kaksi paroa nukkuu tuolla penkassa.
Jatketaanpa vielä vähän matkaa, mennään tuohon ensimmäiselle laavulle, mikä taitaakin tulla tuossa mutkan takana nukkumaan. Ei ala ole paketissa tämä päivä. Taisin nopeat iltapalat tuossa. Tai aamupalaa kai se varmaan jo on. Aamua käy. Huomenna taitakin saa ajella sitten vettä. Tulla vähän laavupäivä. Eipä tästä pitkästi enää joku 12 kilometriä varmaan matkaa. Soittelin kyytiin huomiselle. Huomenna kotiin. Onhan se vielä huominen päivä. Hampaan pesulle pätkyttää. Tiistaipäivä kahvit tulolla. Joo, tässä viimeistä lounasta vetäisi. Saetta piellyt tässä laavussa ja muutenkin ottanut vaan rennosti. No ja kohta vetää sitten melon takamat päälle ja lähtee rykääseen tuo viimeinen etappi. Tuommoista tihkua tulee aika hyvää tahtia. Nuotiokin semmonen. Joo, sepä loppukin tuossa jen. Ei tarvi vetää noita melon takamoja päälle. Viimeisen kerran tällä reissulla vehkeet kannella kyytiin. Pikkusen sen näköjään tihottaa. Viimeinen seinä. Joo, täällä loppupäässä ei niinkään sitten noita maisemia enää oo, että alkaa nuo vaarat tuossa vieressä matalennemään. Tullaan vähän enemmän tämmöiselle tasaiselle maaperälle. Pikkusen tuossa ripaatti vettä. Vähän kasteli paijan, mutta ei enää tähän loppu. Pätkälle kyllä kehtaa alkaa vaatteen vaihtaa. Tempastaan tuonne loppuun. Vaihdetaan siellä kuivaa päälle autoon sitten. On ollut makia reissu kyllä. On saanut taluttaa ja kantaa ja kärryjä työntää ja vettää ja meni se kärry rengaskin. Onneksi meni siellä ihan lopussa. Ja mikähän tuo sille tuli sitten. Eikä siinä
Saanut kyllä liikaa painoakaan olla. Siinä oli kyllä minusta ihan hyvästi oli sitä kantavuutta noissa kärryissä, mitä se lupasi valmistaa. Tai katsella, jos siihen löytyisi uusi rengas. Ei tarvis koko kärryjä ostaa. Joo, mikähän tuo seuraavaksi sitten? Tietenkin lyhyempiä reissujahan tulee kyllä tehtyä, mutta tämä nyt tämmönen pitempi reissu, niin oli kyllä mukava. Mukava tämmönen, sai kyllä ajatuksia nollattua jo. Mutta mihin se saadaan semmonen 100 kilometriä mahdollisimman erämaata, että ei mentäis minkään kylien läpi tai jotakin semmoista. Ja oikein latvoilta tietenkin, että saa pitäis ryynätä. Savukoskella on kyllä mukavia jokia, muutamalla on käynytkin tässä. Niin siellä kyllä haluttais lähteä käymään. Ja tässä seuraavaksi varmaan sitten taas jotakin backraftilla koskenlaskua ja muuta tuommoista harrastella. Jos ottaa Myllykoskesta revanssi. Kanavalta löytyy semmonen video, kun joku Pitkäjoen yläosat backraftille. Siinä lasketaan ne isommat kosket sieltä yläosalta ja sitten vielä Myllykoski sitten pistona. Ja Myllykoskessa on tullut ensimmäinen ja ainut uinti backraftille. Ei mulla nyt hirveästi backraft-uraa vielä olekaan. Mutta se pitäisi ottaa revanssi. Kilometriä näyttäisi Jäkälän mutkaa. No niin, ollaan Jäkälän mutkassa. Jotkut on sanonut Kuusamon rivieraksikin. Tuonne sitä käännyttäis, jos olisi vuokrattu kanootti tuolta ja olisi kyydit ja muut. Mutta me jatketaan vielä eteenpäin. Tässä alkaa reissu olla lopuillaan ja vedellään viimeisiä vetoja. Tullut aika kiittää kaikkia katsojia, tykkääjiä ja kommentoijia. Erityiskiitokset kuitenkin kyytiavusta Jarkolle, joka minut vei sinne latvoille, ja sitten Jari, joka tuli hakemaan minut tuolta rajalta kaverinsa kanssa. Suuret kiitokset. Siinä se on päätepiste. Ja näkyykö tuolla joen päällä? 100 metrin päässä menee tuo rajavyöhykkeen naru.
Noin, se on siinä.